Terve taas. FL Studion käyttäjäopas osa 4. Tänään tai nyt keskitytään efekteihin ja vähän organisoidaan tätä meidän biisiä ja puhutaan pari sanaa miksaamisesta, eli nyt hän on niin, että täällä meillä on mikseri, jota me ei olla vielä oikein päästy käyttämään tai tutustumaan siihen, mutta tämän videon tarkoitus on nyt se, että tutustutaan siihen. Tämä ensimmäinen soitin on jo valmiiksi aina linkattu tonne mikserin ensimmäiselle kanavalle, joten me ei tarvitse kuin nimetä tämä täällä. Että se on toi kick, drum ja tää kläppi me voidaan lisätä sinne klikkaamalla tästä vasemmasta nuolesta ja valitsemalla Assign Free Mixer Track. Niin nyt se on tuolla mikserissä toisella kanavalla. Ja tää basso, me voidaan itse asiassa jopa nimetä se basso. Tapahtuu samalla tavalla. Ja sitten vielä toi syna. Mä aina nimeen, se on hyvä nimeä. Nimeen noi soittimet, että tietää mikä on mikäkin. Lisätään se vielä tonne mikseriin. Joo. Ja nyt ne on kaikki täällä mikserissä. Voidaan laittaa tosta soimaan vaikkapa. Niin kuin näkyy, ne soi kaikki täällä. Ja nyt mä haluan lähteä työstää tätä kikkiä lisäämällä täältä. Täällä oikealla on lista tai tämmönen valikko, mistä voi lisätä näitä efektejä, niin mä lisään sinne nyt tommosen EQ:n, jolla mä voin lähteä boostaamaan. Itse asiassa mä voin klikkaa hiiren oikealla tästä vihreästä pallosta, mikä tässä raidassa on, niin tulee monoks tää kikki. Mä en kuule muita soittimia muuta kuin ton kikin, niin tuplaklikkaa EQ:ta ja nyt mä voin lähteä muokkaamaan tätä kikkiä. Esimerkiksi poistaa korkeita taajuuksia, boostaa. Boostaa matalia taajuuksia. Ja se on aika hyvä noin. Sitten mä vaan klikkaan hiiren oikealla tosta, niin kuuluu taas kaikki. Tähän kläppiin mä haluan lisää reverbiä, niin valitaan se täältä. Nämä asetukset on sitten täysin vapaaehtoiset, näiden kanssa voi leikkiä miten haluaa, miten tykkää. Ja tämä on bassoa, mä voisin lisätä distorsania vaikka. Thank you.
tänne mä lisään phaserin. Mä en kyllä osaa käyttää tätä phaseria, mutta... Alkaa vaikutus kuulumaan. Ja sitten ehkä sananen miksaamisesta vielä. Nyt kun esimerkiksi tämä synä on mun mielestä vähän liian kovalla verrattuna muihin soittimiin, niin mä voin tästä faderista vetää sitä alaspäin. Että on enemmän tuolla taustalla. Bassokin on ehkä vähän liian kovalla. Kläppiä voi vähän boostata. Kläppiä voi itse edes... Tää boostin vara riitä, niin voi sitten lisätä esimerkiksi kompressorin. Ne rupee kuulumaan. Ja siinäpä on. Itse asiassa mä voisin vielä... Katsotaan paljon tässä on. Joo, mä voisin vielä näyttää nopeasti. Jos haluaa kaikki soittimet feidaan ottaa helposti. Jos täällä on vaikka useampi soitin täällä lopussa. Jos vaikka tääkin on vielä tuossa lopussa, niin... Niin. Voi kaikki soittimet feidaannuttaa, kun valitsee tämän master trackin tai master kanavan faderin ja tekee siitä automaatioklipin. Ja näin, vetää sen alas. Tai ihan sitten tekee pisteen siihen kohtaan, mihin haluaa, että biisi päättyy. Niin tapahtuu näin. Siinä tämän videon anti. Katsotaan mitä seuraavassa videossa päästään käymään läpi. Tässä itse asiassa rupeaa olemaan kaikki elementit, mitä biisin tekemiseen tarvitaan, niin kerrottu nyt näissä 4 videossa tai 3 videossa pääsääntöisesti, niin varmaan tulevissa videoissa keskitytään sitten johonkin tiettyyn yksityiskohtaisempien, niin kuin yksityiskohtaisimpiin aiheisiin jostain tietystä asiasta. Ja toki jos mä nyt julkaisen vaikka etukäteen nämä videot, niin kysymyksiäkin otetaan vastaan, että mistä halutaan enemmän tietoa, niin mä voin yrittää selventää asiaa. Kiitos katsomisesta ja näkemisiin.